Krasnolczyk, Vlada Tatsenko Ukrainan pari. Heillä on eteenpäin 1,5 volttia. Eli nyt nähdään sentään jotain muutakin kuin pelkkä hyppy, ei pelkkää Vlada Tatsenko vasta 16-vuotias tuo ulompi. No niin, siinähän on hieno hyppy. (46,8) on siis johtopisteet, ja kyllä tämä nyt sen verran on tulee, mutta se on nyt tietysti sitten niin tähän mennessä, mitä olemme nähneet. Niin se on myös tuomareiden mielestä. Siellä jää 8,5 ja 7,5 voi. No niin, Ukrainan pari Krasnolczyk, Tatsenko, heillä on taaksepäin hyppy toisena valintanaan. Hehän saivat 48 pistettä avaushypystä ja olivat kakkosina ensimmäisen kierroksen jälkeen. Ei, vaikka uudestaankin katsoo niin ja hidastettuna näkee, niin ei siinä nyt kyllä isoja virheitä ole. Olisiko tässä nyt Jopja, Tulsson oli hyviä. Onhan tämä. 9 jäävät. Sitten tuo Ukrainan pari, Krasnolczyk, Tatsenko. Heilläkin on sisäänpäin 2,5 volttia taittain. Johtavat siis kahden pakollisen kierroksen jälkeen, pakollisen hypyn jälkeen. Kyllä, kyllä. Samanaikaisuus ainakin on tässä varmasti aavistuksen edelleen toivomista. Yllättävän huono nilkkojen ojennus tässä lähempänä. Voi jäädä huomaamatta. Kyllä, kyllä. 7 ja 7,5 tekniikasta, että sentään Kasiakin samanaikaisuudesta ykköseksi menee. Krasnolczyk, Tatsenko, Ukraina on johtopari. 2,9 on kerroin tässä eteenpäin, 2,5 volttia koko kierteellä hypyssä. Komeasti yli 63 pistettä edellisestä hypystä. Ja on hyvä, on hyvä. Tässä on melkein jo sellaista mestariainesta tässä parissa. Tatsenkohan parantaa koko ajan. En nyt osaa tietenkään sanoa, onko tämä parempi pisteiden valossa kuin se edellinen, mutta jos se... Ja se on yli 65 pisteen hyppy. Oho! Se on vielä parempi kuin edellinen, ja kärkipaikka, että brittipari tulee hyppäämään 3,2-kertoimisen hypyn, eli briteillä tulee olemaan vaikeampi hyppy kuin tämä, eli nyt on sitten ihan pakko onnistua Ukrainan pari. Saksan pari on kärjessä 279 pistettä. Ei ole totta. Jännitys tekee ihmeellisiä tehtäviä, ja nyt on kyllä niin, että Tatsenkon veteentulo on pahasti yli. Mutta jo 50 pistettä riittää tietysti tässä vaiheessa kärkeen. Ei tule!